Mega-auton uutisminuutti, aiheitamme tänään. Jesse Ylönen kohtaa perjantaina seura kaverinsa Montrealista. Ravintola Lämärin isänpäiväpaketti. Jesse Ylösen mietteet Oulusta sekä Kotkaniemen ässistä. Eilen hienot kolme pistettä Oulusta ja tota, hyvä, hyvä sitkeä ottelu. Ja tietysti maali, maalivahtipeli oli eri omasta ja ennen kaikkea semmoinen taisteluvoitto. Pistään parasta pöytää taas ja Eipä siinä Kotkanen tietysti hyvä pelimies, mutta ei, ei sen mitään erikoiskohtelua sillä tarvii. Että. Ilahduta isää lämärin isänpäiväpaketilla. Herkullisen ruuan lisäksi paketissa ottelulippu Pelikans KK paikalliskamppailuun. Tilaukset viimeistään Pelikanssin verkkokaupasta keskiviikkoon 4. marraskuuta kello 14 mennessä. Lisätiedot osoitteesta pelikans.fi. Perjantaina pelataan taas Lahelle. Pelikaans ässät kello 18.30. Nähdään hallilla.